Alltså just nu tycker jag att det görs jättespännande film i Finland och kanske inte så jättespännande film i Sverige. Och det beror på att svensk film har satsat väldigt mycket på de här stora kriminalfilmerna. Alltså alla dessa Beck och Wallanders och så vidare. Och det har lett till att 3,5 vuotta ja viime vuonna meillä oli 133 keikkaa ja tämä vuosikin näyttää tosi hyvältä. Että kaikki meidän keikat on tullut niinku suusta suuhun. Ja suomen kielikin paranee pikkuhiljaa. Toi kuulostaa ihan loistavalta tää sun suomen kieli. No en tiedä. Paikalla myös rakkauden tiskijukka. Näin haluaa itseään kutsuttavan Tuuli Sakko.